Moikka! Oikein hyvää joulua. Anteeksi, mä en ole kuvannut nyt hetken aikaa videoa. Mä kuvasin viime vuonna joululahjat sitten. Ja tänä vuonna mä kuvaan myös joululahjat. Mulla puuttuu tästä nyt mun yhden kaverin joululahja. Mutta mä lupaan, että mä kuvaan sen teille. Mä en ole kauheasti lahjoja. Aloitetaanko siitä, mitä mä sain mun mummilta. Mä sain myös mummilta rahaa. En saanut tätä summaa. Mä sain mummilta. Mä tiesin, että alun perin. Mä sain tämmöset hanskat. Missä on ihana tämmönen kimaltelevainen juttu. Mä voin näyttää, kun tää on mun kädessä tää hanska. Ja näissä sormissa on tämmönen niinku kosketusnäyttö. Kosketusnäyttöhansikkaat. Nää on ihanat. Sitten mä sain mummilta tämmöset ihanat housut. Välihousut. Tämmöset ihanat jouluset. Tykkään. Äidiltä sain sukat. Ja mun pikkusiskolta sain, mä sain mun pikkusiskolta Hastapperin 3 osaa, tai 3 ensimmäistä osaa. Niin, mä sain niitä 4 ja 5. Nää Hastapperin kirjat. Mä oon niin innoissani, että mä pääsen näitä lukemaan. Joo, tämmöiset joululahjat tänään vuonna. Ja niin kuin mä sanoin alussa, mä kuvan näytän täysin, mitä mä saan mun kaverilta joululahjaksi myöhemmin. Mutta oikein hyvää joulua vielä kerran ja onnellista uutta vuotta. Ja me näemme ensi videon parissa. Heippa!